Ihan fantastista, kiitos. Mutta että sanotaan tässäkin, kun puhutaan punaisista puolukoista, niin voitaisko me niin kuin jollain tavalla ajatella ihan niitä oikeita punaisia puolukoita? Tiedättekö, punaisia puolukoita? Siis että siihen lauluun tulee niin sanotusti ajatus. Mikä ajatus teillä oli? Mun tekee mieli kysyä sinä, Lettipäinen tyttö, vaikka nyt siinä, että kun sä sanot, nyt on syksy, niin onko se vaan niin kuin nyt on syksy, vai voisiko se olla nyt on syksy? Joo, voit jatkaa tuntia. Toivottavasti ei ollut liian pitkä keskeytys.